Kerrataan, mitä viime kerralla tapahtui. Koru pois ja rokkaamaan. Hiljempaa, äiti nukkuu. Äiti nukkuu. Mitäs täällä tapahtuu? Ei mitään, toi soitti kitaraa. Toipas soitti kitaraa, siis toi soitti. Sellaista sitten viime kerralla. Jatketaan siitä. Toi se oli. Sä soitit sitä kitaraa, älä valehtele. Hei. Kuka se oli oikeesti? Toi? Jompikumpi teistä valehtelee? Hän. Oikeesti, lopettakaa, kertokaa totuus. Se, joka kertoo totuuden sanomin. Oi voi. No, saa 50. Se oli. Joo, hyvä, että tunnustit. Okei. No niin. 50 tänne. Ei tule. Tänne. Ei riahuta täällä, kuule. Sinä. Ai saa. Täällä ei riahuta, kuule. Voi. Heippa. Joo, häivy vaan. Häivy pois. Sä et oo enää mun bestis! Voi. Sopikaapas nytten. No jos se pyytää multa eka anteeksi. Sopikaas nytten. Joo. Sä sanoit ton jo mulle kerran. No silti. Okei, mut se pyytää eka. Sä oot niin itsepäin. Alat tulla. Joo. No mitä nyt taas? Pyydä anteeksi. Sit se ei pyydä multa. Kyllä se pyytää anteeksi. Saat anteeksi. Saat anteeksi. Äiti, hävitä tää kitara. Okei, sille löytyy käyttöä. Okei, mä lähden, moikka! Mäkin voi lähteä. Anteeksi vielä kerran. Sori vielä kerran. Joo. Palaus. Äkkiä nyt. Äkkiä pois. Kävelään nopeasti. Joo, mä otin lasit mukaan varmuuden vuoksi. Mennään teille. Mun lasit! Meidän ei kyllä ehkä kannata mennä meille, sisko ja veli. Mennään vaan. Ei mennä, please. Okei, no enäs mennääks sirkukseen tai... Se on vasta huomenna. Ai niin joo. Mennääks vakoileen niitä? Ketä? Niitä sirkustyyppejä. En mä kyllä